38. On täällä, ole valmiina. Niin kaikille, moikka moikka. Ja oikein mahtavaa perjantai-iltaa sinne kuparun toiselle puolelle. Tosiaankin tuli oikein mahtava ehdotus, että vuoden tauon jälkeen olisi aika tehdä kysy ja vastaa -osia. Tosiaankin laittakaa tulemaan hyviä kinkkisiä kysymyksiä, minkä mä voisin vastata teille sitten videoiden merkeissä. Viimeksi tuli niin paljon kysymyksiä, että joudun tekemään 3 eri videota, että sain kaikki kysymykset käsiteltyä. Mutta tuohon kommenttikenttään sitten laittakaa tulemaan semmosia järkeviä kysymyksiä, hyviä. Ja tosiaankin tässä on sitten mahdollisuus uusilla tilaajilla, joita niitäkin on tullut, nyt tutustua vähän Jakkiin, että kuka mä oikein olen. Ei muuta kuin lähdetään näille rakentamaan tästä kysy ja vastaa -videosta taas oikein mahtavaa. Ja laitellaan vaikka ensimmäinen kysy ja vastaa -video sitten tulemaan huomiselle, jos tulee.